No niin, huomenta kaikille. Ja tää on niinku vähän se niinku Maamjusle Morsia se ohjelma, että tää on tämmönen mun esittelyvideo, eli että olisiko missään tämmöistä rengin paikkaa tämmöiselle vähän riskimmälle miehelle, niin kuin huomaatte, niin hauiksia löytyy ja hartioitakin löytyy ja kunto on semmonen, että semmonen menee hiihtämällä ihan silleen niinku yhdellä vesipullolla ja sitten jos juo vesipullon välillä siinä, niin menee toiset 50 kilometriä. Ja sitten voisin vähän esitellä niin kuin omaisuutta, koska sitähän on kertynyt tietysti tähän ikään jo aika paljon, niin on esimerkiksi tämmöinen pokaali on hiihosta, tämä on ihan oma on tämä pokaali ja sitten on, nyt kun oli joulupukkina, niin on tämmönen, näkyyköhän se tuohon kameraan, niin sain tämmöiseltä, kun täytyypäs laittaa oikein lasi päähän, niin tässä lukee, että hyvää joulua Kuura, Aleksi ja Emma, niin eikö kaunis, kun olin tosiaan joulupukki. Niin tääkin on ihan oma, eli kyllä omaisuudessa löytyy. Sitten tämä on kanssa mun ihan omaa, tää on tuolta Skaaporosta. Olin töissä siellä silloin 75 ja 78, niin tää on ihan omaa omaisuutta, että tätä ei omista kukaan muu. No sitten mulla on tämmönen herätyskello, eli rengihän on hyvä herätä niin kuin aina töihinkin, niin on tämmönen reilun kokoinen. Eli tää varmaan soi, niin kuin huomaatte, mä voin tietysti vaikka pienen testin teille näyttää tosta, että miten tää toimii tosta. No nyt se ei kyllä toimikaan, mutta kyllä se toimii kumminkin sitten. Ja no sitten täällä on mulla muitakin, niin mulla on puntari, eli sekin on ihan omaa omaisuutta, että kyllä sitten löytyy ja sauvat, ihan tämmöiset one way sauvat, tämmöiset niinku huomaatte niinku mitä näillä kilpahiihtä. Nämä oikein nämä sauvathan näkyy, että nämä on tämmöiset. Nämä on omaisuutta ja sitten on sukset on tässä näin. Nämä on tämmöiset ihan uudet atomikit tämmöistä World Cup-mallia, niin nämäkin on ihan omaisuutta. Ja sitten vielä löytyy yksi ja se on tämmöinen saali, eli tän voi niinku renki sitten pitkän työpäivän jälkeen niin laittaa päällensä, mutta siinä se nyt oli tämä meikäläisen omaisuus, että onhan sitä kertynyt tietysti jo aika paljon tähän eikään, mutta kaikki muuthan tietysti leasingillä ja osamaksuilla ja erilaisilla vippaskonsteilla ja vippi, mitä näitä on näitä vippivirmoja, niin on leasingillä on televisio ja kirjahylly on leasingillä ja lamput on katossa leasingillä ja hella ja jääkaappi ja pöytä tietysti ja no auto on mulla kanssa, mutta se oli vähän semmoinen jännä tilanne, kun mä olin syksyllä ihmeissäni ja meille tuohon paikalliseen avattiin semmoinen kuin Maximarketti ja mä menin käymään siellä ja se oli kyllä aika ihmeellinen tilanne, kun tulin pois sieltä, niin tuli semmoinen vaaleaverikkö, oikein hyvän näköinen vaaleaverikkö olikin ja tuli vastaan ja siinä auttoi sitten auto siinä sen eessä näköinen nainen ja tämä vaaleaverikkö antoi mulle autoavaimet ja näytti, että tuolla on auto.
Ja ikänä en ollut nähnyt sitä naista, enkä mitään. Sitten lähti renkaat vinkuen. No nyt se auto on ollut mulla sitten siitä viime syksystä lähtien. Eli tavallaan mulla on autokin, mutta kun en mä oikein tiedä kenen se on. Se on se vaaleaverikon, mutta jos joku tietää tämmöisen vaaleaverikon, joka on hukannut autossa, niin voi ottaa muuhun yhteyttä sitten, että tämmöisiä, että kyllä mulla niinku autokin on, mutta tavallaan niinku ei oikein tiedä, että kenen auto se on. Mutta tuntomerkit on selvät, eli semmoinen vaalea, hyvännäköinen blondi. Ja suurin piirtein 174 senttiä pitkä. Ja sillä oli, se oli todella kaunis. Ja sitten se tumma nainen siellä autossa, no sen tuntomerkit no seinäkin on tosi tarkat tuntomerkit. Eli sekin oli todella kaunis. Siis erittäin kaunis. Sen verran huomasin, että ruskeat silmät oli. Ja tällä blondilla, niin no nämä selventää, varmaan moni tietääkin sit kuka se voisi olla, niin sillä oli siniset silmät. No niin, mutta idea kumminkin se, että jos niinku joku olisi kiinnostunut näin suuren omaisuuden, mä nyt vielä voin näyttää, tässä oli tämä kello ja palkinto ja sitten oli tämä Skaaporosta, kun olin töissä siellä silloin 75, 77, niin tämä on. Ja no sitten on nuo sukset ja sauvat ja tuo puntari ja eli kyllä, niin ja sitten on vielä tuommoinen kivilamppu, eli joka kerää niinku puhdasta ilmaa. Se on jotain luonnonkiveä. Niin jos joku on kiinnostunut näin rikkaasta miehestä, niin voisi ottaa heti yhteyttä ja tästä olisi helppo sitten. Kyllä mä oon valmis niin kuin jakamaan tämä omaisuuden esimerkiksi niin kuin vaikka sille, että joku jos haluaa. Ai niin, nyt mä unohdin vielä toistaa, että tämä oli tämä, kun mä olin joulupukkina nytten, niin tämä ja sittenhän mä olin kyllä Irlannissakin joulupukkina, mutta sieltä nyt ei jäänyt kyllä paljon muistoja muuta kuin sen verran, että no ne voi kertoa sitten lapsen lapset, lapsen lapsen lapsille, eli ne on semmoisia tarinoita, että ne kannattaa vasta niin kuin sit seuraavien sukupolvien kertoa. Joo, eli nyt olisi kysymys siitä, että jos joku haluaa tämmöisen rengin, niin mä oon kova tekemään töitä. Tai sitten toinen vaihtoehto, että heti naimisiin ja jaetaan tämä mun omaisuus niin kuin puoliksi. No suksia on vähän vaikea tietysti puoliksi jakaa, mutta on mulla tuolla toisiakin suksia. Itse asiassa mulla on nyt 7 paria, ei kun 8 paria, eli 4 perinteistä ja sitten on 4 luistelua. Että kyllä me saadaan näitä jaettua sitten. Ja mä oon hirveän semmoinen tasainen luonne, että mua näkee hirveän useasti kotona. En ole esimerkiksi nyt seuraavan kerran lähdössä vasta kuin toukokuussa Kiinaan joulupulvoon. Mahdollisuus voi lähteä mukaan sinne muoriksi. Se on niinku semmoinen yksi vaihtoehto, että hirveän tämmöinen tasainen luonne ja
kaikki löytyy niin kuin hyvin nöyrä asenne ja lukee. Eli tämä nyt oli mun esittelyvideo ja laittakaa ihmeessä viestiä, jos haluatte naimisiin. Että mä oon niin kuin tosi tarkoituksella, että heti kannattaisi mennä naimisiin niin kuin mahdollisimman pian. Ja tietysti jos emännällä olisi pikkasen takametsiä ja maita, niin se olisi paljon kivempi sille, että vaikka nyt semmoinen 200 hehtaaria, niin se ei haittaisi ja voisi sitä olla rantatonttiakin vähäsen ja joku semmoinen kaunis maatila järven rannalla ja hevosiahan voisi olla tietysti semmoinen joku ratsutalli ja no mielellään tietysti asuntoja voisi olla tuolla niin kuin esimerkiksi Lontoossa ja Pariisissa ja joku pieni linna Ranskassa. Et tämmöistä vaimoa niin kuin mä oon hakemassa. Mutta mä oon valmis jakamaan tämän omaa omaisuuteni, minkä mä nyt esittelin, niin et sit jos se menisi tasaan, niin jaettaisiin puoliksi se emännän osuus ja sitten nämä minun omaisuuteni. Mutta kaikkea hyvää nyt tälle päivälle ja tämä mun esittelyvideo ja tätä voi jakaa ihan yleisesti. Pistäkää kiertoon, että saataisiin mulle emäntä mahdollisimman nopeasti, kun olisi vähän kiire nyt joku. Ikäkin rupeaa painamaan päälle ja silleen. Mutta ei muuta kuin kummallakohan se, mä oon oikeakätinen. No, voihan se sanoa kummallakin. Hei hei, Harri setä täällä.